heppu, joka keksivät, että pitää se saada koneellakin tuo kerma ja purri, eli se rasvatun maito erotettua. Ja keksivät sitten tämmöisen separaattorin. Ja tässähän on Keskipakosvoimalla toimiva kaarti. Ja tätä aletaan ensin mieluiten lypsylämmin maito, koska se erottuu sitten helpommin se kerma siitä. Ja tämä pidetään tuommoista pientä kilahdusääntä, kun tätä kiihdytetään. Ja tuommoisella pienellä nopeudella niin se on tuo napa tuolla pyörimässä jo yhden kierroksen aikana 60 kertaa. Sitten siellä on semmosia puulia, joissa on reikiä, joiden avulla se erottelu tapahtuu. Ja sitten tässä on 2 sarvea. Toisesta tulee se purri ja toisesta kerma. Ja kello pitää loppua ennen kuin soittaa. ja nyt on aukaista ja katsotaan mitä tapahtuu. Tuottaako joka paikasta? Tämä tähän, se pienempi ja sitten se isompi siinä. No niin, sieltä lähtikin jo purri tulemaan. Ja kermahit pullo. Jo 60-luvulla lähti meidänkin tilalta maitomeijeri. Mutta sitten kun oli juhlien aika, niin tarvittiin paljon kermaa ja silloin oli vielä separaattori käytössä. Ja sitten se kerma, sitä tietysti käytettiin juhlissa, juhlaruissa, mutta arkikäytössä ennen sitä meijerin kautta, niin sitä hapatettiin se 3 päivää ja sitä happamesta kermasta tehtiin voita, joka oli sitten myyntituote. Sitähän monet lähti sitten äidit viemään torille tai satamaan tai minnekä nyt päivätkään sitten myyttiin. Laitettiin siihen jotakin hapatetta sitten erikseen, vai sitä vaan pidettiin lämpimässä? Sitä pidettiin lämpimässä se muutama päivä ja sen jälkeen otettiin kirnu esille. Joo. Meillä on tämmönen vastaava teräskirnu olemassa, jolla sitten se kerma käsiteltiin. Siitä sitten jäi myös semmonen neste, joka oli sitten sitä piimää. Ja sitten se, tuliko jo täyteen? Vastassa on sitten jäänyt. Niin joo, mutta se onnistui siinä. Sitten tuohon